Niin moikka, ja tällä videolla mä katson pari kanavaa, joita mä haluan, että käytte tilaa. Tai nyt tällä videolla mä en katso kuin yhden, jos on mun pelikanava. Tänään tulee sinne itse sekaan video pitkän aikana. Mennään katsoa sen nopeasti, niin mä näytän. Ja linkki tulee tosiaan myöskin kuvauksessa. Tuosta. Ja täältä katsotaan semmoinen mun kanava, niin kuin, you know. Tääkin tän pitää tilata, mut myöskin mäkään pelaan. Tän käytte tilaamassa, jos me saatais tänne vaikka joku 40, 50 jos saatais viikon sisään. Onnistuu. He 50 tilaa tälle kanavalle, niin mä teen spessu sitten, että sitäkin saa ehdottaa, jos tänne tulee 50 tilaa. Joo. Mut hei, käykää tosiaan tilaa, mäkään pelaa. Se on järkevä. Niinku oikeesti.